Kiljunen ja Pekka Nurmi. Kirja Judith Watt, Gourmet ruokaa kahvit keittimellä. Kyseessä on tosiaan keittokirja, jossa tehdään ruokaa kahvin keittimellä, niin uskomattomalta kuin se kuulostaa. Ihan aluksi munkin piti ihan availla kirjaa, että onks ihan oikeasti niin tää se pointti vai mistä on kyse. Kyseessä on siis hyvin erilainen keittokirja kuin oikeastaan mikään muu, mitä on nähty. Niin mistä tällainen hullu idea lähti liikkeelle? Mä puhun nyt Antti Karppisen suulla, joka on yksi tekijöistä, tai Antti puhuu minun suullani. Eli tää lähti alun perin Antin ideasta. Antti on siis kuopiolainen palkittu valokuvaaja ja visionääri. Antti oli 10 vuotta haudutellut tämmöistä ajatusta, että jos hän joskus tekee kirjan tai ruokakirjan, niin se on semmoinen, mikä on tyylikkäästi ja hienosti tehty, mutta siinä laitetaan ruokaa kahvinkeittimelle. Antti oli saanut sen ajatuksen ilmeisesti luettuaan joskus tämmöisen Andy Wallin Sopan sanolle keitin, mikä on romaanimuotoon kirjoitettu juttu, mutta missä päähenkilö kokee elämässä vähän takapakkia ja kolhuja ja joutuu sitten siihen tilanteeseen, että ainoa ruoanlaittokeino on oikeastaan kahvinkeiti ja siinä tehdään kalanaakka ja kaikkea muuta tämmöistä halpaa settiä ja mättöä. Mutta sitten Antin poikki on ollut siitä kytemään se, että jos hän tekee sen, niin se on gourmeta, se on niinku helkkari hienoa ja laadukasta ruokaa ja katsotaan mitä sitä oikeasti pystyy. Sieltä se lähti ja sitten aikansa haukuteltua, niin sitten Antti rohkaistui sitä asiaa viemään vähän eteenpäin ja siinä vaiheessa tuli Aki, keittiömestari, Antti Josef Olympia, meidän ystävä ja kehiin ja hän oli Akilta kysynyt, että kiinnostaisiko tämmöinen projekti ja Aki sitten hölmönä miehenä oli vastannut, että totta kai kiinnostaa ja sitten kun tuli ajan kysymys siitä, että kuka sen kirjoittaisi, niin olin heti ilmoittautumassa siihen mielelläni, että tämä kuulosti niin älyvapaalta ja hauskalta. Ja talun perin meillä oli ajatus se, että tehdään lahjakirja vaikka niin omille tutuille ja vanhemmille, että tehdään tällä idealla ja tehdään se niin muiden töiden ohella ja silleen, että saadaan tehtyä, pidettyä yhdessä hauskaa ja katsottu, että mitä siinä saadaan irti, mutta kyllähän tämä lähti ihan lapasesta nyt tässä. Siltä vähän vaikuttaa. Teillä ei siis toisin sanoen alun perin ollut idea, että hei, että nyt pitäisi tehdä keittokirja ja mikä me keksittäisi joku uusi juttu siihen, vaan tää oli tää kahvinkeitin oli se lähtökohta ja sit se päätyy lopulta ihan niinku kansiin ja pakettiin. Se oli lähtökohta, joo, ja toki siis kaikki, koko tekijäkunta, sit vielä valokuva ja Mikko Pitkänen, joka on mukana kanssa tässä projektissa, niin ollaan hyvän ruoan ystäviä, niin kuin näkyy. Ja kyllä se tuli sieltä, että siis halutaan tehdä oikeasti jotain uutta, erilaista ja ennen kaikkea hauskaa. Ja semmoista niin kuin hyvällä tuulella ja hyvällä otteella, mutta kuitenkin niin, että se pääosassa on se ruoka itse, eikä lähdetä tavallaan sitä ruokaa niin kuin mollaamaan tai halventavaan, vaan päinvastoin esitetään se niin, että miten hyvää ja laadukkaista raaka-aineista pystyy tekemään niin kuin erilaisella tavalla. Miten mitä eri kokkausmahdollisuuksia Mokkamasterilla, ehkä sä osaat kokkina kertoa, se on aika yllättävän monipuolinen vehje. Kyllä sen tutustuin. Ehdottomasti siitä löytyi paljon uusia puolia. Tietysti kahvin kauttahan tulee mieleen suodattaminen ja se on todella hyvä tapa tuossa, että saadaan makuja suodattamalla ruokaan. Sitten tietysti tämmöinen keittäminen. Tämä ei ihan puhasta keittämistä ole, mutta kuumassa nesteessä haudattaminen oli se öljyä, vettä. Sitten tietysti paistaminen, mutta siinä pitää muistaa, että lämpötila ei ole ihan samanlainen kuin tavallisella hellalla, että ekana pitää lihaakin kypsentää siellä nesteessä ja sitten voidaan ottaa roskistaan väriin sitä kautta. Mutta muistakaa, ei muuta kuin vettä sinne kahvikeittimen säiliöön. Teillä oli ilmeisesti joku tämmönen huono kokemus, jossa sitten tuhoutui yksi Mokkamasteri ainakin. Mikä se oli? No parikin. Kuinkas monta? Kaksi niitä taisi mennä yhteensä silleen käyttökelvottomaan kuntoon ja sitten tätä loppuja jouduttiin vähän putsailemaan. Kyllä se harjoittelua vaatii. Joo, eli se öljyn lisääminen sinne vesisäiliön. Myöskään suosittele maitoa, ketun tai yleisökin maitotuotteita. Se putkisto ei tykkää siitä.
kovinkaan paljon. Mutta muutenhan laite on erittäin erinomaisen hyvä ruoanlaittoväline. Mitä etuja nyt sitten on? Miksi pitäisi kokata kahvinkeittimellä? No jos ajatellaan sitä nesteessä kypsentämistä, eli esimerkiksi kirjassa on ohje öljyssä haudutetusta lohesta. Monesti hellalla se on niin haasteellisempaa kypsentää öljyssä, varsinkin kun puhutaan matalalämmöstä. Kahvinkeittimessä voidaan pistää vaikka perunasipsit kypsymään sinne kahvipannun alle ja öljyn kuumentumaan kahvipannuun. Sitten kun se on 60 asteista, niin hyvin suolattu kala sinne öljyyn ja se kypsyy tasaisesti ja lopputulos on ihan loistava. Tämmöisissä etuja on kyllä ehdottomasti ja puhumattakaan siitä, että myös puhutaan tätä kahvinkeitintä, niin köyhän miehen suuvideen tai sirkulaattoriksi. Tietysti ei saada ihan niin tarkkoja lämpötiloja, mutta ainahan sinne voi 5 senttisiä laittaa kahvipannun alle ja täsmätä lämpötila sopivaksi. Täytyy sanoa, että hölmöhän saa joka kahvinkeittiä niin ruoanlaittoa käydä. Että ihan omalla vastuulla. Eli te teitte nämä kokeilut muiden edeltä, jossa tuhoutui muutamat, ehkä muut osaa sitten fiksummin teidän ohjeiden mukaan käyttää. Miten tällainen keitin sitten, jossa esimerkiksi paistat siinä levyllä, niin miten näitä osia sitten putsataan? No, kahvipannut ja suolatin osat on helppo putsata ihan esimerkiksi tiskikoneessa. Levy, me nyt ollaan käytetty mokkamasteria, jossa niinku levy on tuommoinen emaloitu, niin se periaatteessa vesitilkka ja kiehautus ja pyyhkii pois liian niiden lapesuaineista lopuksi. Niin se on siitä.